Morjes! Sen päälle kasataan tietysti se kastike. Kyllä, kastikeosuus. Siis tuoreita aineita. Tuoretta sipulia, tuoretta valkosipulia, itse myrkattua ja chili. No ja nythän oikeeta tavalla. sinne meni tosiaan tälleen chipotle chili 1 tästä. Ja tässähän me tosiaan tehtiin nämä nuudelit. Ne on siinä jiirissä valmistumassa. Odottaa. Sitten hapan nimellä postitaan sen imelyyden ananaksesta, joka pannaan kastikkeineen päivineen. Ja se menee ihan silleen sinne. Joo, selvä. Siitä kotikokeilla oppia kenttämuonasta. Ja mehän ei jätetä koskaan mitään roskia tänne tien päälle. Kaikki kerätään aina pois. Tää äärettömän ekologista hommaa, kun muuten tässä ei ole mitään järkeä ajaa täällä ihan hupiajoa. Levittäen ekologista hiilijalanjälkeä ympäri. Kyllä. Ja valkosipulin tuoksu on ihan niinku... Ai. Kyllä. Tossa muuten tulee myös... Halutaanko me mennä tonne Rjuukanille? Kyse on lähinnä siitä, että mennäänkö tätä vihreätä isoa tänne ja tätä ylempänä menevää punaista. Nohan punainen on aina punaisempi. Ja toi Rjuukani on muistaakseni semmonen oikein älyttömän. Okei, ollaanko me käyty siellä ennen? Ollaan. Joo, se on päivä numero 2 täällä meneillään ja saatana. Ihan saatana kylmä ja tuulee ja vettä. Kyllä. Kurkistusruokaa vettä.
tuolla mikä ollaan menossa, niin sielläkin näyttää sadetta vielä saatavan lisää. Mutta ei se mitään. Otamme tästä ison kimpaleen nödeä ja perkele kun tuuleekin ihan vitusti. Se on vaan sitä myrskytuulta. On hyvä. Kyllä taas jaksaa. Mutta siihen pitikin tulla, että mikäs täällä oli tää meidän... Tänään meillä on tomaattipastaa nödellä. Ja chili. Joo. Olemme täällä Vossissa. On 100 kilometriä siitä. 100 kilometriä Inteestä, 20 saa pitkältä. 25 kilometriä. Ruokana meillä on täällä tänään vossikkaa. Perinteinen norjalainen. Norjalainen aamupala. Koostuu sipulista, chilistä, kurrusta, valkosipulista, tonnikalasta ja tästä nuudelista. Kyllä, hyvältä vaikuttaa. Erinomainen ateria niin töihin kuin arkeen. Siellä nähdään, siellä se pikkuhiljaa alkaa lämpö kerääntymään sinne kattilaan. Tällainen meillä on kansikin siinä. Mistähän se on? Sä laitoit sen tonne. Avoimissa. Mennään. Katsotaan, tässähän se on heti käden ulottuvilla. Säästetään energiaa. Joo, me ollaan niin ekoja. Joo, nyt ollaan tekemässä tämmönen täällä mökissä. Tämmönen pieni makkarakeitto. Makkarakeitto, jossa on vähän makkaryyniä. Tietenkin este otetaan pieni drinkki tästä. Mikäs? Täällä on tällainen tilanne. On tää vaan tehottoman huono tällä sähköliäsi. Ei nollata mitään. No niin, ja pidemmittä puheetta tässä tämä nyt on tämä koko illan odotettu motoristikeitto. Tää on tomaattikeitto. Niin ainakin pussissa luki. Mutta me lisättiin siihen ihan vähän aineita. Ja näytätkö lopputuloksen? Sehän on siis tämmönen... Mulla on lusikka, eli silloin tää on siis keitto. On se keitto vielä. On se keitto, koska se syödään lusikalla. Joo, makuhan on siis mitä parhain, koska täällä on... Mitäs tässä nyt oli siis? Se pussi?
Siellä on kuule se, mikäli tomaattikeittopussi Norrilta. Siellä on ihan vähän lisätty tummaa pastaa. Ja kuten näkyy, niin siihen on laitettu salamia. Salami, se on tärkeää, että tää on tässä niinku ai. Sitten siellä on tönnisti valkosipulia ja sitten sinne on pilkottu vielä vihreätä jalapenoa. Joo, näitä. Satsolis veljesten. Ei mitään product placementtia, mutta Juu. Royal tuotteet on. Joo, me ei missään nimessä harrasta minkäännäköistä tällaista tuolle sijoittelua. Mutta mielenkiintoista tässä on se, että tähän lisättiin 6 desiä vettä ohjeen mukaan. Ja kuten näkyy, niin tässä on hyvin tämmönen mehevä keitto. Mutta se on nestettä ollenkaan. Täällä annettiin kiehua tunti kasaan. Kyllä, mutta siis oikeesti tämän ruoan suhteen pieni kärsivällisyys, niin se ehdottomasti palkitsee tämän syöjän. Täällä on kuivattu chipotle chili, joka on ehtinyt tunnin aikana levittää savunmakun joka paikkaan. Toimii. Kyllä. Pimp my bike. Kyllä. Tuon enempää et saa blandista. Saat vaan 4 senttiä viinaa. Et saa kuin 5 senttiä blandista. Täällä on 50-60 meni. Joo. Suhde on ihan hyvä. Ihan kaamea poisti. Kello on nyt jo 1. Tässä on venytetty lähtö, ettei kävis köpelöstä. On vitsit jo aika vähissä, mutta se kummasti helpotti taas, kun vähän puhui norjaa. Kyllä, siksi nää on näin. Näillä menee niin hyvin. Joo, tänään täällä olisi tien päällä perunamuusi ja stroganoffi. Itse mä oon tästä 10 kertaa laatanut tänään, niistä puolet tuossa tien päällä ollessa melkein. Olo on ihan vitun järkyttävä. Älkää ihmiset juoko ikinä viinaa. Se on paha. kello on kuitenkin jo, tässä on Suomessa 5 illalla. Niin, ja nyt on niinku eka safka. Ehkä pystyy kuvitella syömään.